koira kalastaa. Sieltä. Te ihan venne vierestä. Ihan otti venneen vierestä. Perho. 4B on tuossa. Ihan tuota palautetaan tuosta. Nyt ei pysy. Ihan takko tuota häntä puolta. Tässä on eteenpäin tuo eteenpäin oleva koukku. Eikä niin, se ei muuten. Nyt sain tartettua. Otettapa haavilla, kun on. Ei ole varmuutta tuosta. Monta kertaa se kävi koettamassa, ennen kuin minä saan sen tartettua. No on se kyllä hyvin läpi siitä. Läpi tuosta suupielestä. Se on viis hunterilla nyt. Mikä on viis hunterilla ensimmäinen? Tuommoinen Fire Tigerin värin. Nyt! Tuossa. Nyt otti tuohon toisenlaiseen paarta, eli tämä on selvästi pienempi. Tämä on pienempi. Eli tuohon väriin otti nyt. Nyt minä pistän 5 sentin sairaan tuohon kiinni. Tuolla Fire Tiger pärillä. Viien gramman päällä. 5 gramman mikrobiellä. Mulla on vähän vaisto sanonut, että nyt saattaisi toimia tämä. Kuhalle. Katsotaan toimiko. Heti kiinni. Heti kiinni. Ei se kyllä tuo pottukoiran vaisto kuule ihan tuulesta oo temmattu. Heti kuhaa kiinni. On se kyllä tämä 5 sentin saira, niin se on tehokas, ei voi muuta sanoa. Se otti heti nappas kuule kiduksiinsa ja näin se homma toimii kuule. No niin, siellä on tulossa tuossa. Nyt on uudella viehellä. Uusia vieheitä mitä on testiin tässä tullut, niin Kahtokkepa kaveria. Tulepa kaveri tänne.
Sen näköinen kaveri. Ja tuossa on vie. Elikkä Lucky Johnny. Lucky Johnny uusia jikejä. Tuli verkkokauppa PK-storelle ja se on näköjään nasahti hyvin siihen, että toimia näitä löytyy sitten erilaisilla kuosilla ja joo, se oli semmonen heti perään toinen kuhajakso ja tämän pitemmälle ei tarvinnut lähteä, että koti on siellä ja minä olen tässä ja kuha on alkanut todella aktivoitua. Vieläkään ei ole parasta. Mutta kyllä se siitä. Veen lämpötila on semmonen 5,5 astetta ja katsotaan miten se tästä jatkuu ja ei muuta kuin lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin. vkstore.fi